Terve taas. Mä kertaa jo. Epäonnistu. Tämmönen tarkoittaa vähän eri tavalla. Kuten random puhelimella. Ja nostaa tätä videota varten. Oho. Mitäs tää nyt tekoo? Niin. Oho, mä pääsin. Tässä kukaan ei huomannut. Noniin, hyvä. Mennään. Voi ei. Poliisit vaan hämmästelee. Että mitä sun tapahtunut, kun vieressä karkas vanki? Onpa erikoinen tapaus. Taisi olla eka työvuoro, kun vanki heti karkaamassa. Saanpas täydesti nopeasti. Mitäs mä katson? Noin, mä sain rahaa. Jee. Pääsin mun 30. Mä menen sitten tällä turhalla tyhmällä poliisiautolla. Noniin, lasetaanpas. Mitenköhän tässä enää ajattiin? Mä en muista. Mennäs tänne. Kertaas rahaa, niin saadaan jo parempi auto. Mitäs nyt? No ei täytyy sammuusta rakentsasta. Varmaan hirveellä olla pissahtaa. Pisulle. Siis niitä hirviöiden. Mitä tuolla tekee vihreä niin jo? Ei, onks nähnyt tota rosvoa? Okei, nyt sitten. No hei, siinähän se meneekin. Mennään nappaamaan säkkiä. Voi ei. Hei, kilti poliisita. Auttasitko minua? No tottahan toki. Ei. Mennäänpä uudestaan ajelulle. Mukavaa on tässä ojalla. Mukavaahan tässä on ojalla. Mitäs tässä sanois? Kiveä ei saatu pois. Ja tilatkaa Jorman pelimaailma 206. Ja Tevili GT. Ne on mun kavereita. Mitäs nyt? Poliisista joutuu auttamaan aina kaikki. Eikö työmiehet vois korjata? Eikö ne vois rakentaa vaan itse nuo työmiehet jotain? Onks ne tarpeeksi tyhmiä? Ettei ne osaa. Tää on kumminkin ehkä vähän eri tavalla. Sanokaa jos tykkäsitte tästä.
mä enää. Sitä spessua ei oo tulossakaan, tekö? Ei oo tulossa, koska tuli pieni ongelma. Joten mä en voi tehdä sitä. Nöö. Mut otetaan Clash Royales nimellä nöö. Älkää kertokaa, mä sanoin sen teille. Pium. Tässäkin hyvät peli. Tämä oli 5 minuuttia. Joo, voiko tästä tää koko peli läpi? Ettei tule liian lyhyttä. Mikäs noita säkin juot? Noita ja velho on ihan eri asia. Mikäs prinsessa tuollakin asuu? Nostetaan siihen käteen ja nostetaan puhelin. Rahaa, että saadaan uusi. Koska ei poliiseja, millä poliisilta lajille. Saa lisää puhelimella. On rahoja. Mennäis katsomaan oisko. Ei taas sinnekin tälleen. Tai yksi raha jäi sinne. Järsyttävää. Meni vähän rikki mutta eihän se mitään haittaa. Just jäi tommonen kanssa. No jaa, mä sen sun johonkin rahaa. No niin. Ostetaan tällainen. No niin. Kasvavasti nopeasti. Jee. Mennäs takaisin. Tämä hahmo on muuten menossa. Nyt tänne prinsessalle. No niin. Mä oon pelannut tän monesti läpi ja sieltä prinsessaltakin katoakissa siellä. Se tyhmän rosvuulin takia. Mä oon Velmo PvP. Clash of Clans, älkää hyökätkö sinne please. Nyt ei tai kukaan enää sitä pelatakaan kuin minä. No joo, mä tajan. Voita. Mä tajan kattonut. No mä et. En ehkä ihan vielä. Tästä ei vaikka tän radan päähän. No joo, odotetaan tässä vielä takaisin. Tai ehkä. Tuo se vihreä ninja.
Missä kaikki olisi vihreä ninja, jos on luulu?